Jeff Addai. Sukunda löytää Suoraniemen oikeasta laidasta. Suoraniemen loistava syöttö Esualle. Esua ajaa boksiin, toimittaa maalille, josta pääsee kotaan ja puskee pallon maali. Piston levitys Esualle. Esua. Keskitys on matalalle maalille, sieltä tulee jatko ja sieltä tulee kavennus maali. Ja sieltä pääsee. Paikka ja siinä on paikka ja on jo. Kyllä heittää nopeasti oikein laitaan Esualle. Ja Tarsia tulee hyvin tilanteeseen, ei saa kummista riistettyä palloa Esua. Esua lähtee hyvin haastavaa, tulee vielä ohi, pelaa pallo. Sadikin. Jombo levittää Esualle oikean laitaan. Sukunda Esua, loistava seinäpeli, lähtee keskittämään, josta löytyykin Roope Huhtala. Koisee, Heikkinen Esua. Esua ohittaa helposti Sarkkisen, joka kaatuu pahalla paikkaa. Esua nostaa! Esua pelaa hieno pallon. Boksiin lähteekö siellä keskitys? Ei. Nyt tulee sitten ehkä Esualle vetopaikka. Esua lähtee pommittamaan ja pallo vähän muuttaa suuntaa, mutta loistava. Arboetta Suoraniemelle. Suoraniemellä oikealle Esualle. Ja Esua lähtee laukomaan. Arboetta. Esualle oikean laitaan. Esua lähtee hyvin haastamaan ja ajaa boksi kohti boksia. Sadik. Pääsetikin paikkaan, hyvä yritys ainakin oli ratikalla päästä tuo, mutta Esua hoitaa. Esua näyttävä harhautus siitä ja palloa. Esua lähtee nousemaan oikeaan laitaan. Suoraniemen. Suoraniemen pelaa Esualle. Siitä on tulossa hyvä maalinteko paikka Esua. Miettä pönttö tärisee. Silliltä Esualle pitkä, mutta kyllä hyvin prässää SJK, mutta nyt sitten kaksi pelaajaa pelaa itsensä pihalle ja nyt aukeaa jälleen Pepolle nopea niskun paikka palolla. Siellä se ottaa ylempää. Esua lähtee kuskaamaan palloa. Nähdäänkö toinen maali Toloselta, jatkaa vielä. Hyvin puolustaa Marinen, Jano Esua. Upeasti laittaa Janot Esua siitä puikot Maksimo Toloselta. Ja Esua jatkaa nousuaan oikealla laidalla. Esua edelleen. Hakspik vastassa. Järvinen tulee auttamaan Hakspikia. Sukunda. Nzombo. Esua. Alaspäin Jeffrey Adai. Keskiltä löytyy maalintekijä Heikkinen, tällä kertaa Heikkinen ehdolla laukomaan keskitystä boksiin. Ja korkealla, mikä on Heikkisen ratkaisu. Heikkinen on tässä ottelussa yhden upean maalin tehnyt pelaste laitaan. Sieltä nousee Esua, Esua keskitys. Sadik takatolpalla pääsee puskemaan pallon uudestaan. Esualle, Esua lähtee haastamaan. Onkin päädyssä, lähtee hakemaan keskitystä, joka tulee Esse Huhtalalle. Jesse Huhta. Addai. Esualle toiseen laitaan, joka pääseekin palloon. Boksissa ollaan. Hakee keskeltä omia, mutta muuhun oli sama Pepo. Lappeenrantalan joukkoon. Brekkiin avalla. Yli tulee Esua vastaan. Haltanen. Keskittämään hakee Tykkyläistä, mutta Esua pääsee. Siksi 2-0. Kotio. Ja sitten siellä Efimuilla vähän tunteet puolessa. Kentässä Medianna. Praktika.
eteenpäin. Moi heidälle muuten. Haastamaan. Pelaakin hyvän, että joukkueella on vasemmalla lähtee paahtamaan nyt itseään ja Muurikainen. Sinne ei palloa pelata, vaan pelataan keskelle ja sen haistaa Esua loistavasti. Ja nyt tavoitella sitten Larsson. Nyt Larsson. Ei ole asiaa Esuan edelle. Selviytyä kuuden parhaan joukkoon, mikä on kyllä kovan kuuloinen tavoite. Tarvii se, että Jalonen lähtee haastamaan Esua. Nippu, Irfan Sadikia lukuun ottamatta pallon alla. Oli nyt rynnistää sieltä, sitä laittaa. Tiputtaa hakemaan alempaa. Pelaa loistavasti pallon laitaan. Hakien soteloa. Mutta tämä vasenta laittaa ylöspäin. Vastaa tilanteessa. Jopa puolustaa The Shianet Esua, mutta Esua hoitaa tämän tilanteen. Lehtimäki. Esua tuu. Uudelleen takaisin pallon hänilleen. Sillä uudestaan. Pelaa laittaa Lehtimäelle. Lehtimäki lähtee haastamaan. Tälle sukuta. Esua. Esua vastassa on ensimmäisenä Ölander. Nyt rakennellaan hyvän seinän kanssa. Esualle paikka. Esua kääntää uutta maalia. Toki PK35 tiedotteen mukaan, jossa se kertoo, että hän siirtyy seuraan, niin Molina on pelannut yli 100 ottelua. Kolumbia. Mäkinen normaalilla paikallaan vasemmalla laidalla. Eli TPS:n ilmoittama grafiikka. Eli... Hyvä, että on itseluottamusta lähteä kokeilemaan. Mutta Pepo nyt saa pallonhallinnan tästä. Esua. Isoa palloa siellä on. Suoramiemi. Esua. Pientä käsi Irfan poikastakin rastikalla. Esua löytää pidemmältä pallo tänne Irfan Sadikin. Sadik ei ole. Esua. Slovakia antaa painetta. Ei pysy kyydissä. Esua keskelle. Helsingistä. Esua. Ja mä ehkä epäonnistuu tuo syöttö, mutta pysä. Löytää Esuan hyvin oikeasta laidasta, joka lähtee haastamaan soteloa ja sotelojoukkoa.